Heipä hei ja tervetuloa seuraamaan Proditsin Pro Tourin 4. osakilpailun finaalikierrosta. Minä olen Arttu Hiltunen, Rauli Savela. Ja täällä on Raulin kaverina Väinö Mäkelä. Morjesta kaikille. Joo, tällä kertaa Arttu jäi pois, mutta niin mukavasti saatiin Väinö paikkaamaan. Ja ilmeisesti maailmanmiehillä oli jonkin sortin kisoja tai kiireitä, ettei kerennyt tätä finaalia, niin ei hätää, täällä ollaan heti paikkaamassa. Kyllä, pääsee meikäläinenkin soheltamaan tänne Raulin kanssa ja katsotaan, mitä sitä oikein tulee. Mulla jäi vähän nuo edelliset kierrokset itseltä ohite, mutta siellä näyttäisi Räsänen, Nieminen, Steenman ja Lehtinen olevan käreissä. Ja melko tiukkaa näyttäisi olevan. Joo, aika tiukalta näyttää kyllä, että näyttää olevan tämä niin sanottu uusi sukupolvi raivovan tietä eteenpäin, että ei hirveästi vanhoja kavereita kyllä näytä olevan top 10, että aika nuorta kaartia. Niin on. Missä olet, Hirsimäki? Missä kaikki vannukset niin sanotusti on? Joo. Eipä mitään. Lähdetään väylälle yksi. Tää on par 4. Ja siellä on hirveätä mörriä on oikealla. Ja melko hirveätä, mutta ei niin pahaa vasemmalla. Joo. Näyttää siltä, että ainakin miten itse lähtisi lähestyttää väylän, niin varmaan niinku tuota kaiken ylitte varmaan lähtisi heittää, että se olisi varmaan semmoinen safetyn peli. Joo. Sitä mä veikkaan, että siellä niin... No niin, katsotaanpa mitä siellä sanotaan. Mikael Räsänen tuloksella miinus 23. Ja Mikaelilla nyt kyllä pitäisi niitä tehoja riittää, niin en usko, että ainakaan lähtee himmailemaan ainakaan liikaa. Joo, kyllä ne kaverit painaa tuonne oikealle ylös. Sinne itsekin heitin ja kyllä näyttäisi hirveän hyvältä tuo noin. Se tulee jonnekin tuonne väylän vasempaan laitaan ja se on enemmän tuommoinen vähän tuuriheitto, että onko kolo vai eikö ole niin, koloa. Niin ehkä tuossa on tärkeintä vaan se, että saa vaan distanssen mahdollisimman suuren tai mahdollisimman pitkällä vaan tuonne väylään, vaikka ei vaikka haittaa, että vähän mörrinkin päätyy, että kunhan pääsee mahdollisimman pitkällä lähes koria. Joo, kyllä. Ja kunhan ei vaan flippaa kiekko tuonne oikealle. Koska mä väitän, että sitten ollaan Mordorissa, sitä kiekkoa sieltä enää löydy kylläkään. Joo, se oli Mutta Mikaelilta oli hirveän hyvä heitto sinne. Katsotaanpa, mitä Jesse painaa. Todennäköisesti PD2 kädessä. Vähän nyt lähti matalemman olonen, mutta mihinkä niinku Mikael heitti mut. Niin mitään tietoa. Sieltä tuli. Tulee. Se oli vielä parempi. Että... Kyllä, se meni melkein tuosta, ettei lähtenyt edes tuonne päälle, vaan vähän suorempaa linjaa. Ja... En tiedä, pääskö se Jesse ihan tuonne aukealle. Se olisi aika hurja heitto. Ja siis, jos alkaa miettiä, niin se on aika... huikea suoritus, jos saat niinku jäämään se tuohon tielle, koska toi on kuitenkin, blokkaa tosi pahasti noin kaikki oksat ja sun muut lehdet sitä, että joo. Pääsi feidaamaan väylällä, mutta Steenman näyttää heittävä ihan sit keskeltä väylää verrattuna. Tällä varmaan yrittää hakea, kyllä, sinne, joo. No siitä kun kori näkyy, niin se on niinku melko hyvä avaus. Niin kyllä. Lauri Lehtinen tuloksella miinus 18. Jotain samannäköistä otetaan kyllä Lauriltakin. Joo. Ei ole paljon heitetty väylään. Joo, tässä on kyllä vähän lähdetty niin sanottu vähän kiertämään tätä väylä, miten tämä ehkä kuuluisi tai miten tämä on suunniteltu ehkä pelattavaksi, mutta nyt lähtee Laurilta tosi kivan näköinen. Ainakin omaan silmään, mutta feidaako liikaa? Siellä ne on. Kaikki on. Ihmettelee sieltä me tästä. Tässä jännitetään näitä kakkosheittoja. Kyllä. Lauri jäi kauimmaksi ja on siellä joku kolo. Tämä on osuva, mutta vähän... Oi, katomiakin! Jäätävästi. Rusakot sieltä pöntölle, mutta hei, nyt saisi pysähtyä. Olipas hullu skippi. Heittiköhän se tuohon kiveen tuo. En tiedä. Ei ihan välttämättä, en olisi olettanut tuommoisessa skippiä tulevan. Tuossa maastossa välttämättä. Joo. Tai en tiedä, oliko tuossa niinku semmoista enemmän haketta vai minkälaista toi... Oho, oho. Siinä oli vähän ehkä epäonninen osuma tuli Mikaelille. Vähän joo. Tuo oli kyllä huikea avaus. Oli. Se pääsi kaiken tuon metän ohi. Se on... Heitetään nyt lonkalta 180. Mutta katoppas tämä. Oho. Tässä ollaan vielä pitemmän. Tässä ollaan hyppyputtaamassa jopa. Koska däkkäri keskelle pönttöä. Ei. Kori alle varmaan kolmasta, mutta aika helpostikin kyllä itsellänsä tämän väylä. No kyllä teki. Paino. Siinä otettiin heti strokea Mikaelilta. Tai no katsotaan nyt Laurin putti ensin. Niin no tietysti se on täällä kärkikortissa. Totta no, kai se nyt menee tuosta. Harvemmin täällä missataan kyllä tommosia. Tietenkin kyllä
En tiedä, miten äijä jännittää tässä vikalakierroksessa kuitenkin vika osakilpailu kyseessä ja tärkeät sijat vielä sitten kokonaistorin kannalta. Joo. Siitä Räsänen ottaa itsellensä paariin ja muille birdit ja heti tilanne tasoittui yhdellä heitolla. Kyllä. Kakkosväylä oli tuota, niin oma henkilökohtainen lemppariväylä. Se on, kunhan nyt tullut sieltä, niin se on midari, fairway, minkä nyt haluaa heittää. Voi heittää vaikka kämmenelläkin, mutta niin tosi kontrolloitava pitää olla se semmoinen kulma siihen, että sen saa laskeutumaan tuohon korin luokse. Että niin se on hyvin helppo heittää pitkäksi tuossa. Joo. Että se on niin, tarvii niin kuin tosi hyvän semmoisen kontrolliheiton. Ja kun tässäkin vähän näyttää siltä, että tässä ei edes pysty tavallaan hakemaan semmoista kunnon isoa hysseä. Joo, se, ei se on kaikki tuota, niin joo, on metää tuossa. Tossakin niin kun Jesse heittää aivan huikean heiton, tommosen enemmän antsaa alkuun, ja sit se tavallaan ottaa kivan pienen feidin loppuun. Tosi kontrollissa oleva heitto. Sieltä saisi lähteä niijaamaan, ja no niin, sehän tuli käskystä. Tuleeko feidiä vähän liikaa? Ei liikaa. Ei liikaa. Siellä on siis molemmat mahtavia heittoja. Kyllä, tuo siis Jesse heitto oli ihan älytön. Se oli laittoman hyvä jo. Oli. Siis... Ja lähtikö Lauri samaan linjaan? Vähän ottaa liikaa ilmaa näköjään. Joo, ihan lähtenyt samanlaiseen antsaan kuin tuolla Jessellä, joo, mutta hyvät rollit. Kyllä mä uskon, että toi kympiringissä. No joo, se näytti kyllä tosi hyvältä. Tää leveäksi lähtee taas Mika. Heittikö muuten Mikael ekalla kierroksella foreen tällä väylää? Mä en tuota niin kahtonut sitä, niin paha mennä sanomaan. No, voi olla, että muistan väärinkin. Joo. Siitä ihan hyvä damage controllia. Kyllä. Mutta onko siellä kaikki muut taas katoon, niin verenmakuisuus. Joka ikinen ukko on puttaamassa. Siellä ollaan metsästämässä strokeja. Ui. Hyvän näköinen. Mites Lauri? Eikä. Ei vitsi. Elä nyt viiti, Jesse. Stroke kotia ja tasoihin Mikaelin kanssa. Kyllä. Yes. Mä pelkäsin, että niin jos tulee kolmas alarauta. Mitä ne pojat siinä oikein nauraa? En tiedä, jotain puupaliikasta. Vaaditaan selitys tälle myöhemmin. Joo. Mikä oli puupaliikan funktio tässä näin. Mutta niin siellä oli kuitenkin se kaveri, joka oli lähimpänä Mikaelia, otti taas strokea, ja sehän on tasan tilanne. Kaksi väylää, kaksi heittoa, tilanne tasa. Joo. Minkälainen jännitysnäytelmä tästä vielä saadaan loppukierroksilla, jos tässä kohtaa jo tämmöisiä liikkeitä ollaan saatu aikaiseksi. Kyllä. Tosi kyllä kivan näköis maasto on kyllä. Tää oli kyllä tuota, niin siis, jos joku meinaa frisbee-lomia tehdä, niin kannattaa käydä tuo rataa pelaamassa. Siellä on hirveän kauniin näköistä kyllä. Sitten on, täytyy sanoa, että tää on hyvin erikoinen väylä tänne niin kuin kaiken sekaa. Siis tää on just tämmönen. Se on 60 metriä tuossa ja se näyttää paljon lyhyemmältä, kun pääsee paikan aivan, päälle. Aivan. Et se on ne... Tää on niinku varmaan, tai siis tää on niin pakko kakkonen, ja jos et ota kakkosen, niin se oikeesti tää harmittaa jo kovasti. Kyllä. Ja hävit varmasti strokein koko fieldille, jos otat tässä sen kolmosen. Joo. Mut silleen se hauska tuommoinen lisää tuonne, että niin joka ikinen väylä on 4000 metriä, ja sitten tänne väliin tämmönen 50 metriä tuohon. Pikku neppasu väliin. Joo. Jäikö vähän käteen? Kyllä se, no. Vähän sen. Siinä joutuu vähän työstämään vielä. Ei ole ihan ilmanen. Ei oo. Mutta mitä sitten Räsänen? Tämä Mikael lipsahtaa. No. Siinä ei tässä kukaan ei laittanut oikeastaan niin kuin semmoista avausta, mitä oottaisi tämmöiseltä väylältä. Joo, kyllä. Kun olettaisi, että taas niin automaatio, tämmöinen tavallaan tai jopa tämmöinen lähestymisheitto tietää. Joo, kyllä. Mutta kyllä nyt luulisi, että pojat tästä... Sieltä Lauri ekana. Naulailee jokainen birdit. Vähän piti puhalluttaa. Mikael. Ai. Tähän tuossa päässä tällä hetkellä liikkuu, kun Jesse on puttaamassa no, selvästi lähimpänä ja ottanut kolme heittoa jo kolmeen väylään. Siitä Jesse. Joo,
mitähän siellä on tosiaan Mikaelilla tässä vaiheessa mielessä, että ne ei varmaan ollut pelikirjassa tämä näin, että aloitetaanpa, että annan aluksi vähän eteen pojille. Joo, ei välttämättä niin pelikirjassa se, että annetaan ekaksi siimaa ja sitten vedetään matto alta. Joo. Jaha, sitten palataan. Par 4, 142 metriä. Se on tosi jyrkkä ylämäki tässä alussa. Et siinä varmaan ne kaikki näistä kavereista, jos heittää aivan niin kuin maksimiteholla, niin pääsee kyllä tuonne aukolle. Onko tässä mahdollisuutta iiklei vielä? Koska vai onko tämä ihan aataan, okei, okay, tai kyllä, ihan selkeä se ylämäki? Että joo, tämä on tosi jyrkkä ylämäki, että se niin, mä luulen, että niin se eagle vaatii ihan semmoista A-luokan heittäjää, okay, eli tyyli lisootte, okay, että okay, sinne mennään. Mutta kato, siinä ollaan siinä aukolla kyllä. Joo, kyllä nämä sitä meinasi, että nämä kaverit kyllä joo, pääsee tuonne aukolle, mutta siitä on vielä pitkä. Niin joo, no toisaalta joo, se on ihan sitten eri asia, että lähtee hakemaan semmoista kunnon antsaa vielä joo, sinne kyllä, sitten aukolta, vielä sinne oikealle päin sinne korille itsessään, mutta joo. Tässä näyttää siltä, että sillä ei oikeastaan mitään merkitystä, että oho, siinä joutui Irja tekemään Väistöliikkeet, ettei saanut kiekkoa päähän. Kato, se on tosi kameramies, niin loppuun asti kuvasi joo, kuitenkin sitä. Kyllä, urhoollista toimintaa. Propsit Iljalle. Nyt on kyllä hyvännäköinen heitto. Joo, kyllä. No niin, siellä ollaan. Kolme äijää on ihan pelimesto, oli vielä birdie ja matala oloinen. Vähän jäi matalaksi. Toi on aika paha paikka. Se on hirveän jyrkän foreen joutuu heittämään tuosta, että pääsee tuosta aukosta läpi ja siinä on vaikka kuinka paljon oksia. No niin kuin siinä kävi Mikaelille justi. Aivan joo. Mutta joo, tässä varmaan just, että kunhan saa vaan, vaikka menee just niin kuin Samuelkin meni vähän tänne vasempaan reunaan, mutta kunhan vaan distance on tarpeeksi, sitten niin, se aukenee toi kyllä, aika hyvin. Kyllä. Ja tämä on silleen se hauska väylä, että ne, jos on vähän heikompi heittokäsi. Nyt. No ei. Ai, tuli se sieltä. Ei ollut pahimahdollinen puun kanssa reaktio, että vielä on birdille putia. Mutta olit sanomassa. Joo, niin siis, että ne, jos on vähän heikompi käsi, niin olisiko siinä jossain, sanotaan nyt 60-70 metriä, niin siellä on aukko tuossa puujonossa, niin sieltä pääsee niin kuin tämän toisen rinteen kautta pelaamaan siitä aukosta tänne korille. Että aa, semmoinen pieni sneakikäppi. Kyllä, kyllä. Siinä Mikaelilla yksi. Ai että, mikä alku Jesselle. Neljä heittoa otettu neljällä väylällä. Alkaa tapahtumaan muutoksia. Kyllä. Skorekortissa ja tuloslistalla. Kyllä. Ja kun se ei yhtään helpota, koska kaikki muutkin äijät ottanut nyt Mikaeliin kiinni. Joo. Samuel on yhden heiton päässä ja Laurin kahden heiton päässä. Ja tää ei ollut kyllä varmaan Mikaelilla mielessä. Nyt tarvittaisiin nopeasti jotain kovia liikkeitä. Ja kyllä uskon, että varmasti niitä tuleekin, koska varmaan jokainen väylä täällä on kuitenkin ihan birdie-väylä. Niin. Kyllä, täällä on täällä radalla ei ollut kyllä muistaa, oliko auttia missään. Okay. Ellei yksi saariväylä. Okay. Että ja ne on hyvin avoimia, että nämä on kaikki kyllä enemmän tai vähemmän joka ukolle birdie-väylä. Niinpä tietenkin. Mutta sitten on väylä 5. Tässä on siis sen ne täällä on osannut tehdä, että näitä on hirveän mukava heittää. Tässäkin on, mennäänkö siinä 1, 2, 3 rinteelle mennään, että parin rinteen ohite ja vähän alamäkeen. Ja tässä varmaankin saa leiskauttaa ihan täysin. Kyllä saa heittää, ei tarvi paljon jarrutella. Ja jos laittaa vähän ilmaa ja haiseria, niin siinä on mahdollisuutta jopa jonkin sorti hullua iikleä hakea. Joo, että varmaankin niin kuin toi tuossa aika vakaita kiekkoja äijät näyttää heittämään, niin kuin Samueli lähti X1:llä ja Jessellä taisi olla PD2 kädessä, että jos uskaltaa vähänkin antaa sitten alivakaampaa hyssekulmaa, niin sitten ehkä saattaisi saada lisämetrejä, mutta en tiedä, onko se niin kuin kauhean kuitenkaan järkevää lähteä leikkimään sen kulman kanssa, jos lähtee tuonne flippaan tuonne oikealle alas, niin minkälaista sitten. Joo, sitä ei haluta tehdä. Joo, sitä mä vaan ajattelin.
Mutta sillä nämä heittääkin kaverit, niin nämä on melko korkeita haisereita, mitä tuonne painetaan. Ja... Mutta tostakin on niin, pitäisi olla helppo työ jäljellä enää. Niin... Joo. Noniin. Näytti ihan bossi. Nyt siinä oli se alivakaa hysse, mistä kyllä mä puhuin äsken. Siinä haetaan niitä kaikki metrin, mitä pystyy saamaan. Joo, siis varmasti oli Mikaelilla jonkin sortin eagle mielessä. Siitä on vielä, heitetään nyt vaikka 30 metriä. Okay, ja sitten se on, taas kerran kamera vähän huijaa. Tuo on ihan pystysuora. Ai jaa, okei. Okay. Siis tuo on niinku just semmonen, että... Ei, hei, nyt alas. Jep. Aika toi käy. Joo. Aivan. Siis se on semmonen kulma, että niin pohkeet huutaa, kun seisoo paikallaan tuossa. Hirsi, äijänkään pohket ei pystyisi tähän rinteeseen. Saa tulla koettamaan. Mahtava lähäri oli. Se oli kyllä aivan loistava. No niin, Mikael. Kyllä. Vihdoin hyvä suorite Mikaelille. Joo. Siellä tulikin pieni fistbumpit niin perään sitten, että tiesi, että nyt oli tärkeä. Tärkeä saada yksi hyvä suorite väliin. Mutta kyllä jättikin aika helpon näköiset nämä lähärit. Kyllä. Joo, eipä siinä. Heitti ihan forek-metriä. Oi, oi, nyt, oi, ei, ai, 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 ai. Onneksi pysähty. Samuelille paarit ja muille birdie nostelut vissinkin. Joo, tää on tällä radalla niin melkein väylällä kuin väylällä, niin paarilla joku häviää. Mm, kyllä. Joo, ainakin mitä itse nyt on kaikki nämä väyliä nähnyt, niin kyllä, no en nyt voi sanoa, että jokaisella harmittaisi ottaa paari, mutta kyllä häviää ainakin. Joo. Strokeja häviää. Ja sitten tämä on, olisiko tämä ehkä niinku yksi näistä vähän pahemmista väylistä täällä, että paar 480 metriä ja sitten tämä avaus ei ole se paha ongelma, vaan se, että tämä kakkosheittoa heitetään melko jyrkkää ylämäkeä ylämäestä. Aivan, standstillia, joo, ylämäkeä. Ja... Että se, on, se tekee siitä vaikeaa, mutta niin siinä on mahdollista heittää tuonne kakkosrinteeseen, jota ilmeisesti tässä... Oliko toi ihan niinku... Ei tarkoitus ei ollut varmaan, että flippaa, mutta okay, tarkoitus oli varmaan heittää tänne kakkosrinteeseen, kun siellä on vähän tasaisempaa. Aa, aivan. Että jos heittää tuohon ihan hissiväylälle, mikä tuossa menee, niin se on paljon jyrkempi se mäki siinä. Aivan. Eli tavallaan nyt kun... Eli yes, tämä näin on nyt hissiväylälle ja... Se on paljon jyrkempi tuo. Paljon jyrkempi on rinne. Okay. Ja... Sama bossi kädessä kuin äskeisen välillä, että haetaan taas. Joo. Hyvä hysseflippi. Ja se on, Mikaelhan on Kuopion poikia, eikö ole, niin... Kyllä. Muistaakseni, onko itse asiassa jopa, onko Tahko, nyt en uskalla sanoa varmaksi, mutta olisiko Tahko kuitenkin Mikaelin kotirata? Joo. Voi olla. Mutta niin sitä että Mikaelkin siinä tiesi, että niin, mihin kannattaa heittää. Kyllä. Ei vähän rappas, mutta... Keskellä no, väylää. Keskellä väylää. Ja paikaltaan katsotaan, että sinne pitää jonkinlainen... No, katsotaan miten se on. Siihen pitää vähän niin kuin antsaa saada tuohon kiekkoon, että saa sen silleen mukavasti sinne liitelemään. Niin, mukavasti ländää, ettei liikaa feidalle loppu. Kyllä. No, taisi Laurilla joku vielä kympin putti siihen jäljelle, vähän vajaaksi. Ja niin kuin näkyy, niin tuosta vähän niin kuin tasaiselta haiseria pääsee painamaan, kun sai tuonne kakkosrinteen niin, puolelle. Niin, kyllä. Sieltä haetaan. Oikeasta raunasta haetaan kunnon selkeä. Ui! Ohi! Haukan silmät siinä niin hakemassa eagleä. Siinä taisi jääkö siinä Samuelin heitto välistä, koska se ei kyllä avannut tuohon. Joo, taisi jäädä välistä kyllä. Joo. Elikkä se oli Samuelin todennäköisesti birdie putti. Kyllä. Paaria ottamassa. Oho! Joo. Siellä vähän kameran mikissä kuuluu tuuli, että nyt ollaan kuitenkin melkein rinteen päällä, niin se niin... Varmasti on siellä korvien välissä. Ei paitsi Jessellä. Ei selvästi Jessen korvien välissä. Ei, paitsi Jessen. Jesse pelaa tällä hetkellä täydellistä frisbeegolfia. Kyllä. Aika lailla. Tietenkin, no, voitaisiin tietenkin Holgeri joka väylälle ottaa, mutta... Ai. Että, mutta sovitaan nyt, että se on melko täydellistä tällä hetkellä. Kyllä. Mutta siinä jäi Mikaelilta birdi ottamatta, että niin alarautaana saatti putti. Eli taas ja, stroke. Kyllä. Ja tässä onkin, että niin...
ja Jesse on mennyt ohi, mutta ne, siellä ne Samuel ja Lauri vaan lähestyy. Kyllä, kaksi heittoa. Kahden heiton päässä Mikaelista ja Jesse tuntuu, ei, nyt, ei voi tietenkään vielä sanoa, että karkumatkalla, mutta kyllä se vähän tota omaa johtoasemansa vahvistaa. Kyllä. Sitten on väylä 7, par 3, 136 metriä. Se on niin, kaikki varmaan heittää tähän jonkin sortin haiseria. Ja tuolta noiden puitten ylite veikkaisin, että niin se on, tuskin näkee kenenkään heittävän suoraan väylädriveria tuohon, että niin mennään ehkä isommalla numerolla ja ei tämmöisellä linjalla. Näyttää vähän liian, joo, liian sivusta. Liian sivuun lähti, että niin. Okei. Tää taisi olla ihan tasamaata, vai onko pieneen ylämäkeen? Tää on, oho! Oi, nyt. Onneksi on ylivakaa kiekko. Onneksi oli. Tuo heittää vaikka tuonne montun pohjalle. Joo. Joo, tuota niin, se on melko tasainen tuo noin. Joo. Mutta niin, kyllä siinä niin nuo tuulet tulee tuolta alhaalta, että niin, kyllä sinne melko helposti minun mielestä pääsee. Okei. Okay. Ei joutunut liikoja punnertamaan ja niin. Siinä nyt Mikael justiin paino 15 pitkäksi hyssellä, että niin. Vähän tuuli antoi tota noin, niin tuuli vähän lisäpotkua heitolle vielä ja sitten vielä pienet skipit. Samuel lähti vähän liikaa korjakohe. Varmaan päätyi aika samoille huudelle, missä Mikael päätyi omansa avausheittonsa kanssa. Joo. Pystyykö jatkaa? Katkeaa Jessen putki. Tuo tuttu läpsy. Kyllä. Itsekin tehnyt monta kertaa. Ystävällinen läpsy omalle reidelle. Ei. Tuttavallinen läpsy. Kyllä. Jaha. Eli Jesse ottaa nyt bogin. Ja Mikael haisto verta. Heitetään kori alle ja otetaan yksi troukki siitä. Siinähän saa sitten itse asiassa jokainen tota noin, niin kortissa Jesse yhden strokeen kiinni. Kyllä. Muut ottaa baaritiessä. Laittaa bogia kortti. Ja siinä naurattiin. Sitten on väylä 8. Tämä on ensimmäinen väylä, missä ei heitetä rinteeseen. Mm-hmm. Tämä on tämmöinen kämmenellä joutuu heittämään melko kovaa, sanoisi, että ne saa semmoisen mukavan mutkan, mutta ne kaikki kaverit heittää tässä ehkä, veikkaisin midaria jonkinlaiseen pieneen antsaan. Niin vähän tuommoista niin kuin, no, onko tämä, no tämän tyyppistä. Vähän niin kuin tollasta. Okei, kiitos Rauli. Joo. Tommoinen. Just tollan. Okei, kiva pitävä antsa. Joo. Oliko tässä niin kuin fore ihan ulkona pelistä? Ei, kyllä tuolta niin ihan noin. Hyvin heittää foreillakin tätä väylää, mutta niin tuo antsa vaan on tosi paljon helpompi, että okay. Niin se foren kulma ei ihan osunut ainakaan omaan silmään silleen mukavasti, että niin. Aivan. Enemmän näytti tuommoiselta antsalta. Joo. No sieltä se tulee yksi fore. Sieltähän se nähdään nyt. Toisaalta. Jesse heittää sitä ihan hyvin, että niin. Suoraan se Jesselle, että hän heittää tälle väylä foren. Ja hyvältä suorittajalta näyttääkin. Kyllä. Siellä on, kaikki taitaa olla ringissä. Paitsi Samuelilla vähän on vähän on siellä ties mitä eessä. Vielä on mahdollisuudet. Ai. Nyt on muutama putti Sampalla kyllä ollut just vähän alaraun päällä ja siinä just tuossa vähän yli kympiä kympi tietämillä, että tarvitsisi saada se yhden hyvän suorittajan, niin se olisi, että se antaisi niinku kivaa junaa niinku päälle. Kyllä. Siitä. Ei se poki paljon tuntunut missään. Ei. Heti otettiin pois. Pelimiehen liike. Kyllä. Laurille paaria. Samuelille paaria. Oliko Mikael? No. Melko helppo birdi. Joo. Ei tänne liian vaikeaksi ainakaan itselle. Sitten väylä 9, 156 metriä alamäkeä. Jos mulla oli siellä aikaisempi yksi lempiväylä, niin kyllä tässä oli toinen kanssa. Että niin,
hirveän mukava oli heittää. Toki tässä nyt on semmoinen, että niin tässä voi huijata sillä Haiserilla. Okei. Okay. Täällä oli hirveän mukava heittää jollain midarilla tai väylädriverilla tuota väylää pitkin ja yrittää saada se siihen laskeutumaan siihen korille. Mutta nämä kaverit, ne ei niin välitä tämmöisistä hienoista heitoista, vaan painetaan tämmöinen perinteisempi hysse vaan sinne. Perinteinen hysse. Amerikan hysse. Joo, Amerikan niin. Hysse ja näin. Noin. Joo. Oliko siellä jotain linjaa? Mitä eikö toi? Siis, mä en itse tätä, kato, kun mä olin ekaa kertaa täällä. Oho. Oho. Nyt kaiken läpi. Siellä on työtä tehtävänä vielä. Siellä on vielä paljon töitä. Se lähti vähän lapasesta. Joo, mutta niin kato, kun en ollut käynyt täällä aikaisemmin. Niin. Niin tuo näyttää just siltä, että niin jos mä heitän tuonne Haiserin, niin se menee suoraan tuonne mehtään. Aivan. Mutta ilmeisesti ne kiekot vaan tulee sieltä läpi. Niin kuin että no, niin kaikki paikalliset paino vaan Haiserin tuonne mehtään ja joka kerta se tuli tuonne korille. No, pelikirjahan se on sekin. Joo. Joo, pistää kato näille radan suunnittelulle. Tripla mando tonne alas sitten, ja sitten joutuu, on pakko heittää sieltä väylää pitkin. Okei, ei, mä en sitä sanonut oikeasti. Ei, tää oli hirveän hieno väylä. Että ne, siinä on niin monennäköistä heittoa voi heittää sinne, ja aivan varmasti niin se Haiserikin, niin kyllä se vaatii vähän tuuria, että se sieltä puitten läpi tulee. Aivan. Se oli hyvän näköinen save. No niin, Samuelilla. Ai. Pitkä putti vähän alamäkeen. Pikkusen liian aikaisin. Laurilla ihan samanmoinen. Samalta etäisyyksiltä. Pieni runi. Rohkea ja hyvä runi, että ne ei ollut alarauta ja kori yläpuolelta suoraan. Ei. Jo enemmän säärystää jättää runi vajaaksi, kuin sitten, että olla antamat sille täyttä eforttia. Kyllä. Kyllä Mikael Räsänen tuntuu aika lähellä koria olevan, kun ei ole vieläkään heittämässä nähty. Loistava paari. Siinä oli hyvin pelastettu kyllä Jesseltä. Kyllä. Näytti melko syvällä oleva. Siitä tosi hyvä birdie. Joo, 156 metriä alamäkeen, että olen metriä avaus. Se on hyvä. Ei hassumpi. Joo. No, mutta siinähän hurahti taas meillä 9 väylää ihan huomaamatta. Ihan vahingossa. Joo. Siinä nähdään vielä meidän tilanteet, eli Mikael, ei se päässyt kuitenkaan Jesse liikaa karkuun. Ei, tässä. Koska se otti kuitenkin, kun Jesse otti tuohon yhden bogin ja sitten vielä ysille birdin, kun Jesse otti paarin, niin ei se ole kuin yhden heiton päässä Mikaeli Jesseä tällä hetkellä. Joo. Ja kyllä myöskin Samuel ja Lauri siinä ihan hengittää vielä niskaa, että mikään ei ole vielä oikeastaan löyty lukkoon. Joo. Kiitämme teitä seurasta ja palaamme hyvin piakkoin takaysin kanssa. Kyllä, kiitoksia. Nähdään aivan tuota pikaa. Yes, morjes. Moro.